haluan taas ihan muutaman sanan tässä ennen kuin laulaa, niin sanoa vähän tähän evankeliumin työhön liittyen. Ja tässä 2. korintolaiskirje 6. luku. Täällä sanotaan 14 jakeesta eteenpäin. Älkää antautuko kantamaan vierasta iestä yhdessä uskottomien kanssa, sillä mitä yhteistä on vanhurskaudella ja vääryydellä, ja mitä yhteyttä on valkeudella ja pimeydellä, ja miten sopivat yhteen Kristus ja Beliar, ja mitä yhteistä osaa uskovaisella on uskottoman kanssa, ja miten soveltuvat yhteen Jumalan temppeli ja epäjumalat, sillä me olemme elävän Jumalan temppeli, niin kuin Jumala on sanonut. Minä olen heissä asuva ja vaeltava heidän keskellään ja oleva heidän Jumalansa, ja he ovat minun kansani. Sen tähden lähtekää pois heidän keskeltänsä, erotkaa heistä, sanoo Herra, älkääkä saastaisin koskeko, niin minä otan teidät huostaani, ja olen teidän isänne, ja te tulette minun pojikseni ja tyttärikseni, sanoo Herra, kaikki valtias. Niin, eli tässä on tämmöinen Jumalan sana kieltää antautumasta kantamaan vierasta iestä yhdessä uskottomien kanssa, että mitä yhteistä on valkeudella, pimeydellä ja vanhurskaudella ja vääryydellä. Tietenkin tämä sopii niin kuin ihan tällaiseen, että hengellistä yhteyttä ei pitäisi niin kuin harjoittaa ylipäätäänkään niin kuin ihmisten kanssa, jotka eivät ole uudessa syntyneitä. Mutta myöskin evankeliumin työssä on tärkeää, että on hyvä, että innostetaan seurakuntaa evankelioimaan. Se on meidän tärkein tehtävä. Lähetyskäsky on annettu, Herra on sen meille antanut, ja on tärkein tehtävä viedä sanomaan Jeesuksesta, Kristuksesta hukkuville sieluille, mutta tässä on tärkeää huomioida myöskin se, että kenen kanssa lähdetään palvelutyöhön yhdessä, niin ei pidä kaikkien kanssa tehdä yhteistyötä hengellisesti. Tämä on semmoinen asia, mikä on ollut tässä sydämellä jo jonkun aikaa. Ihan semmoisen esimerkin kerron, että olin tuossa joitakin aikoja sitten kadulla evankelioimassa, ja siinä useamman kerran tuli tämmöinen nuori mies sitten vastaan siellä kadulla ja esiintyi, että hän on niin kuin uskova ihminen, ja mä ajattelin, että okei, että hän on uskossa, ja näin kun hän sitten siinä kertoi asioistaan, ja sitten hän yksi kerta alkoi kyselemään, että hän haluaisi tulla niin kuin, mahdollisesti mun kanssa sitten evankelioimaan yhdessä, ja mä sitten sanoin hänelle, että mä en osaa vielä sanoa sitä, että tutustutaan ihan rauhassa, käydään kahvilla ja keskustellaan ja rukoillaan, että onko se Herran tahto. Ja sitten mentiin sitten kahville ja siellä vähän tarkemmin keskusteltiin asioista, niin selvisi, että eihän tämä nuori mies sitten oikein ollut varma, että onko hän edes uudesti syntynyt. Että Herra siunatko ja armahtako häntä, että jos hän ei ole uudesti syntynyt, että voisi pelastua. Mutta niin kuin, tässä oli vaan niin tämmöinen minun mielestä varoittava esimerkki siitä, että ei pidä niin kuin, noin vaan lähteä yhteistyöhön kaikkien ihmisten kanssa. Täytyy tuntea taustoja tarkemmin ja niin kuin, että mitä ihminen edustaa opillisesti. Onko hän niin kuin Jumalan sanan terveessä opissa ja onko hän niin kuin uskossa ylipäätään, siis uudessa syntynyt ylhäältä Jumalan hengestä ja Jumalan sanasta. Onko Jeesus Kristus Herra ja tunteeko hän Raamatun Jeesuksen? Uskoako hän Jeesuksen, joka on Jumala ja ihminen? Jeesuksen, joka syntyi neitsestä ja sikisi pyhästä hengestä ja meni ristille meidän synti edestä, vuorti pyhän verensä siellä ja nousi ylös kuolleista ja astui ylös taivaaseen ja tulee kerran takaisin. Uskoako hän kolminaisuuteen? Ihan nämä perusasiat, uskon perusasiat, niin nämä pitäisi olla niin kuin selvillä. Tämä on niin kuin semmoinen huolenaihe, että tänä päivänä ehkä uskovien keskuudessa ei ehkä minun mielestä riittävästi koetella näitä asioita. Että sitten oli tämmöinenkin sananpaikka tähän 1. Timoteuskirje 2. luku. Ja sitten täällä sanotaan jakeessa 10. Tässä puhutaan seurakunnan kaitsijoista ja seurakuntapalvelijoista, mutta mielestäni tämä sopii ihan hyvin yhtä lailla myöskin, niin kuin, että jos ollaan niin kuin evankeliumin työssä ylipäätäänkin niin kuin uskomattomille kertomassa Jeesuksesta, niin tässä sanotaan, mutta heitäkin koeteltakoon ensin, sitten palvelkoot, jos ovat nuhteettomat. Tämä on meidän turvaksi, että me niin kuin otetaan niin kuin tästä sanasta vaari, koska ei siinä voi olla Jumalan siunasta, jos
jos ollaan sitten ihmisten kanssa yhteistyössä, joilla ei ole asia kunnossa. Ja sitten yksi toinen esimerkki tästä tämmöistä kanssa, että miten koettelu saattaa joskus niin kuin vähän jäädä, niin oli tämmöinen, mentiin vaimon kanssa yhteen seurakuntaa kokoukseen ja se oli semmoinen rukouskokous. Ei oltu koskaan ennen käyty siellä koko seurakunnassa ja ihan ensimmäistä kertaa ja kaikki oli ihan outoja ihmisiä siellä ja ei tunnettu ketään sieltä. Ja kysyin sitten sieltä, että onko täällä niinku mitään miesten piiriä tai mitään niinku toimintaa miehille, kun naisten piirejä on lähestulkoon joka seurakunnassa. Niin kysyin, että onko täällä mitään sellaista, niin ei siellä sitten ollut, mutta yksi veli siellä sitten ehdotti, että joo, mähän voisin alkaa pitää siellä, siis minä, raamattupiiriin miehille. Ja ajatelkaa nyt ensimmäisen kerran käyn siellä kokouksessa ja en tunne ihmisiä, niin tässä on just, että jos mä olisin ollut vaikka jossain ihan täysin niin kuin harhassa, että mulla olisi joku vaikka, että mä en uskoisi vaikka kolminaisuuteen, mut olisi vaan pyydetty sinne niin kuin pitämään niin kuin raamattupiiriin, niin nämä on niin kuin varoittavia esimerkkejä, että kuinka tärkeää se koettelu oikeasti on. No en mä sitten alkanut koskaan pitää sitä raamattupiiriä siellä. Tosi tärkeä asia minun mielestä, että sana tähän kehottaa meitä ja muutenkin koettelemaan henget ja että onko ne Jumalasta, että monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Ja sitten tähän vähän liittyy, lyhyesti sanon vielä myöskin tämmöinen Amerikasta rantautunut nyt tämmöinen uusi liikehdintä, tämmöinen The Send. En mä tiedä, onko kukaan teistä kuullut, mutta erityisesti nuoria aikuisia viedä nyt tämmöiseen evankeliointiliikehdintään. Ja tällä The Sendillä on nyt ympäri Suomea eri seurakunnissa sitten niin kuin tämmöisiä evankeliumistilaisuuksia ja tapahtumia. Ja tämä sitten huipentuu sieltä, että pääkaupunkiseudulla on kesäkuun alussa sitten tämmöinen 5-päiväinen evankeliumiskampanja heillä ja sitten heillä on tämmöinen päätapahtuma sitten Helsingin jäähallissa sitten siinä kesäkuun alussa tämän helluntai-herätyksen maailman konferenssin yhteydessä, jonne on tulossa paljon eksyttäjiä ulkomailta. Niin tämä liike, niin tämäkin saattaa näyttää alkuun niin kuin ihan ok, että siellä puhutaan lähetyskäskystä ja puhutaan niin kuin evankelioinnista ja innostetaan siihen nuoria aikuisia, mutta kun sitä pintakuorta vähän katsoo tarkemmin ja tutkii, että mikä taustat siellä on siinä liikkeessä, niin se perustuu tämmöiseen, että siellä on täysin väärä niin kuin eskatologia, täysin väärä oppi lopun ajoista, että odotetaan, että tulee tämmöinen maailmanlaajuinen herätys. Vaikka Raamattu sanoo, että lopun aikana tulee eksytystä, luopumusta, antikristillisyyttä ennen Herran paluuta. Tulee antikristuksen valtakunta ennen kuin tulee Jumalan valtakunta. Että siinä käännetään nämä asiat ihan päälailleen ja pitkälti sitten siihen kuuluu se, että keskitytään sitten tämmöisiin ihmeisiin ja merkkeihin ja tämmöisiin tunnustekoihin. Ja kaiken huipuksi sitten tämän päätapahtuman, niin yksi niistä puhujista, tämmöinen Andy Bird, joka tulee ulkomailta, niin hän on käynyt tämmöisen kuolleen saarnamiehen haudalla rukoilemassa voitelua. Ja Raamattuhan selvästi tämmöisen kieltää, painaa henkeen puolen kääntämisen. Ja myöskin yksi toinen puhuja siellä, niin tämmöisen Frankis John, niin hän harrastaa hengellistä yhteyttä katolilaisten kanssa ja myötäilee katolilaisten ehtoollisoppia, jossa ajatellaan, että ehtoollisessa leipä ja viini muuttuu todella kirjaimellisesti Kristuksen ruumiiksi ja vereksi. Ja tämähän on ihan harhaoppia, joka tekee tyhjäksi Raamatun evankeliumin. Niin tässä on vaan niin kuin tämmöinen varoitus, että tämmöisiä vääriä evankeliointiliikkeitä niin tämmöisiä on niin kuin tänäkin päivänä. Ja jos tunnette niin kuin jotain nuoria, jotka on The Send-liikkeen kanssa jollain tavalla niin kuin tekemisissä, niin varoittakaa tästä ja kertokaa, että tämä ei ole niin kuin terve. Että tämä niin kuin yhdistää nyt
yhdistää terveitä tai niin kuin perinteisiä seurakuntia ja tämmöisiä äärikarismaattisia seurakuntia. Ei tehdä niin kuin erotusta terveen opin ja väärän opin välillä tässä liikkeessä. Et varoittakaa tästä, jos tunnette jotain tai tulee vastaan. Ja sitten mä haluan tähän lukea tästä vielä tämän yhden sanan paikan, mutta niin. Ja vaikka se nyt olisikin sitten jostain syystä, tai niin kuin, vaikka olisikin tämmöinen tervekin liikehdintä, niin kysymys kuuluu vaan, että mihin me tarvitaan sitten tosiaan niin kuin evankeliumin työssä, että tulee joku Amerikasta joku tämmöinen liikehdintä, että miksei se riitä, että me itse ollaan uskovina, rukoillaan Herralta, että Herra täyttäisi pyhällä hengellä ja antaisi voiman olla hänen todistajansa ja lähdetään vaan liikkeelle, että ei tarvita mitään tämmöisiä epämääräisiä liikehdintöjä siihen taustalle. Mutta toinen Tessalonikalaiskirje 2. luku, täällä sanotaan näin 7. jakeesta eteenpäin. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Niin silloin ilmestyy tuo laiton eli antikristus, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikilla voimalla ja tunnusteilla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseensa pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksityksen niin, että he uskovat valheen. Että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Sitten tästä tulee myöskin lohdutuksen sana meille. Mutta me olemme velvollista aina kiittämään Jumalaa teidän tähtenne, veljet, te Herran rakastetut, sen tähden, että Jumala alusta alkaen valitsi teidät pelastukseen, hengen pyhityksessä ja uskossa totuuteen. Siihen hän on myös kutsunut teidät meidän evankeliumimme kautta omistamaan meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden. Niin seisokaa siis, veljet, lujina ja pitäkää kiinni niistä opetuksista, joita olette oppineet joko meidän puheestamme tai kirjeestämme. Ja meidän Herramme Jeesus Kristus itse ja Jumalan sana, meidän Isämme, joka on rakastanut meitä ja armossa antanut meille iankaikkisen lohdutuksen ja hyvän toivon, lohduttakoon teidän sydämienne ja vahvistakoon teitä kaikessa hyvässä työssä ja puheessa. Eli Jumalan sanan totuus, se vain tämä yksin pelastaa meidät. Eli tutkitaan sanaa ja rukoillaan Herralta armoa ja silmävoidetta tässä ajassa, että saadaan olla lähellä häntä ja joka hetki valmiina ja varjeltua näistä lopun ajan kaikista eksityksistä. Jeesus pitää meistä kyllä huolta. Anna anteeksi mun syntini, Jeesus, sitä sinulta rukoilen. Suothan heikoimman lapsesi tulla, ristis juurelle polvistuen. Et oo selkääsi kääntänyt minulle, sanan lupaus sen vakuuttaa. Kun vain syntinsä hylkää ja tunnustaa, syntisenäkin tulla saa. Tahdon seurata jälkiäs, Jeesus, sinun tahdossas taivalta. Anna kätesi maisella tiellä, että seurassas voin vaeltaa. Et oo selkääsi kääntänyt minulle, sanan lupaus sen vakuuttaa. Kun vain syntinsä hylkää ja tunnustaa, syntisenäkin tulla saa.
ristis juurelle polvistun Jeesus. Anon voimasi Herrani mun. Veri virtaasi puhdistusvoiman. Tunnen syömessäin siunatun. Et oo selkääsi kääntänyt minulle. Sanan lupaus sen vakuuttaa. Kun vain syntinsä hylkää ja tunnustaa, syntisenäkin tulla saa.